Siis, me on olettanut Granny-pelissä joku tämmönen plot-fisti. Viime kerralla Tupu löyti pelottavan nalleen ja laittoi sen tuonne jonnekin nurseryyn ja yritti karata etuovesta. Jipii, mitäköhän tässä jaksossa tapahtuu? Pääsiköhän Tupu karkuun, jos se löytää sen vasaraa? Okei, joo, moi, nauttikaa videosta. Vasara on yläkerrassa. No varmaan löytyykö pyssyä enää panoksia. Ihan alhaalla saattaa vielä olla yksi. Master key. Oh, mahtavaa ja kaunista. Mistä me löydän vielä master keyn tähän hätään? Meiltä alkaa oikeasti ymmärrys loppua. Se lihanpalo oli jossakin. Minä on varma, mihin tätä tarvitsee. Mitään vinkkejä? Minä varmaan näytän tosi tyhmälle tällä hetkellä. No niin, mummo poksahda. Minä siirrän tätä mukavampaan paikkaan minun kannalta. Tämä voi olla suoraan tässä portaissa minun puolesta. Minä saat olla enemmänkin kuin vaan hieman hukassa tällä hetkellä. Kovasti kyllä yritän muodostaa mielessäni ajatuksia. Mut mitä tällä voisi enää olla? Missä tällä voisi enää olla? Saanko me siis... Eniten me vaan oleta, että tätä voi käyttää siellä yläkerrassa. Tuu tänne, mummo. Sitten nypii pahan yläkerrassa. Se jäädyt siinä matkalla. En ole varma tehoko minun mun oma jäädytysansa, mutta ei kiinnosta kokeilla. No, oli ilotunteja. Se ei jäätynyt siihen ansaan. Se tuli jotenkin eri kautta. Okei, sinne se muu lähtee pois. Siis mulla ei enää mitään käsitystä, mitä tehdä. Ja se on hieman se ongelma. Moottorin pala. Tää selittää asioita. Moi mummo! Kerro toiselta puolelta. Ahaa! Pranked! Siinä on se jääansa. Noni, antaa meille taas pari sekuntia aikaa miettiä. Joo, spider key. Pitääkö tätä lyödä vasaralla? Telkkari näyttää vähän sille, että sitä voisi lyödä vasaralla. Please. Eikö ole mahdollista? Silmä. Okei. Okay. No hyvä, että me katsoin mikrosta viimeinkin. Mitä me täällä teen? Äkkiä niinku mummo respawnaa. Noin. Tää menee ihan varmasti siihen kaivoon, vai mitä? Mä en älynyt ennen katsoa mikrosta. Tää avaa varmasti meille paljon uusia asioita. Nyt tuntuu taas vaan tyhmällä, mut hei! Nyt me tiedetään. Winch handle. Okei. Okay. Mikä tää on? Siis eiks tää oo... Älä sano, että tää on niinku autoon se, millä ajetaan niinku se ohjauspyörä. Wheel crank. Joo, nyt tuntuu hieman tyhmälle. Meiltä puuttuu varmasti pieniä paloja koko hommasta. Hetkinen, voisiko sitä lihanpalaa laittaa siihen alttarille siellä yläkerrassa? Voisiko olla mahdollista? En tiedä mitä muutakaan niinku kokeilla. Okei, no niin, nyt mummo on häiritty. Mutta puuttuu selvästikin joitakin asioita ja me vaan löydän niitä. Ehkä se puuttuva asia on palannut omista aivoista. No niin. Ja sitten tänne. Okei. Tuo on hyvä, että minä älysin tuon. Eli meillä on nytten aselaatikkoon avain. Minä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Sieltä varmaan löytyy jotakin mielenkiintoista. Tuskin aseita, jotakin muuta.
Mutta tämäkin on taas edistystä, että minä löydän tällaisia pieniä asioita, jotka vie minua paljon eteenpäin. Koska minä tiesin, että sen niin kuin ensimmäisessä jaksossa minä tajusin, että sen oven voi tiputtaa, mutta minä en koskaan tajunnut, että siellä on se hanskalokero. Ja nyt minä mietin loogisesti, että okei, miksi minä voin tiputtaa se oven, siellä on pakko olla jotakin. Niin siis, joo. Minun pitäisi varmaan miettiä kaikki, mitä minä sanon ääneen. Okei, nyt se mummo lähti pois. Minä kuulin, että se laittaa. Minä nyt odotan 5 sekuntia, että se poistuu kokonaan alakerrasta. Hieman pelottaa, että se on täällä minun vastassa. Ei toistaiseksi näytä olevan. Hyvä asia. Sitten sinne aselaatikolle. Se oli käsittääkseni jossain täällä. Pitäis mä jatkuvasti varmaan rämpyttää sitä jäädytysansaa. Mitä minä näillä teen? Okei, se on poissa minuutin ajan. Hieno asia. Minä saan niin paljon kirjoja, voiko sen laittaa tänne? Okei. Huomenta. Oliko tuosta minulle yhtään apua? Vai oliko tuo vaan niinku hyppypelästys? Mä en tykännyt tuosta, se oli varmaan... Liikut siellä. Etkä se on miulle ongelma. Mä aion puolustaa sinua. Mä en vaikka, että se on ainut järkevä asia. Okei, liiku vanha kuollut mummo. Mä en ole varma, mitä tuo hyvä mummo yrittää tehdä. Eikä me ole varma, onko se hyvä mummo. No niin, pois sieltä. Hämisavain, okei, kiitosta. Tuo kirja-asia oli hyvin absurdi. Mä vaan mietin, että miksi mulle annetaan kauheasti kirjoja. Niin, oliko se tänne? Okei, tuonne minä tiputtaudun ilman jonkinnäköistä pikkuasetta. Pitää käydä tranquilizer-nuoli. Minun on varmaan vaan spavnaakseni tuonne takaisin jossain kohtaa. Okei, mummo jäädytetty. Käydään vielä kerran. Hetkinen, tiputtaako se sen nuolen? Se on tärkeä. Ah, se on... Täällä on yksi nuoli. Joo, hei hei, pidäkin vaan. Tilapäisesti tiputan teidät. Milloin tuon tuohon, koska mummosta on varmasti miljoonia eri ongelmia. Noni. Minulla ei ole varmaan kauheasti muita vaihtoehtoja. Me toivot, että tällä ei tapahdu mitään kauhean pahaa. Hoplaa. No niin, joo, jalat meni. Ei kummemmin mitään uutta siinä. Ai ai ai. Okei. Tää nyt on taas ihan uutta. Hämiksiä. Oletteko tuo ongelma? Tästä näkee mummon, jos se tulee tänne. Oh! Aiot sinä olla minulle ongelma? Me tykkää siitä, jos tuo aika olla minulle ongelma. Ei mitään täällä. Okei, siellä on se jättihämis. Tää ei oo mukava asia. Okei. On tää kyllä pelottava kauhupeli, jos ei mitään muuta. Mä tarviin tänne ruuvimeisseliä. Totta kai mä tarviin tänne ruuvimeisseliä. Chain cutteria. Okei, mä tarviin sen puujutun tänne. Rusty padlockia. Okei. Okei, mun pitää vaan tulla tänne miljoona eri kertaa. Oh. Miksi tänne on hissi? Noni. Tuleeko mummo vastaan yläkerrasta? 1, 2. Oh no. Tähänkään mulla ei ole vastausta. Eli mun pitää etsiä 1 tai 2 jostakin päin karttaa. Asia selvä. Mene! Ei! Joo,
sairasta. Joo, siis huolehtia jostakin mummosta on joo niinku ihan se ja sama tässä kohtaa. Mut tosta jostakin supermummosta mien ihan olettanut tuota. Okei. Okay. Will Clark, Spark Plug. Okei, okay. Ihan ensimmäisenä mie käyn täältä tän ruuvimeisseli sinne alas. Mie en oo nähnyt yhtään numeroa missään. Ainakaan mitä mie oon hieman tutkinut. Mie käyn lataa tähän panoksen. Tarvii mahdollisimman paljon vapaa-aikaa yhdestä mummosta. Tuo silmä ei oo kiva. Minusta tuntuu, että sitä voisi ampua tai jotakin muuta. Tuus takaisin sieltä. Jos et jäädyty siihen, niin minä ammusin noin. Joo, minä olen nähnyt ykköstä tai kakkosta. Tiputetaan tuohon. Se aktivoitu, hyvä asia. Miksi sillä edes on tuommoinen jäädytysansa? Alas. Ja chain-kuttarit myös. No ne olikin tuossa. Ei pitäisi olla kauhean ongelma. Miks mä vaan tiputtaa nää tuonne? Näyttää sillä. Hieman on tunne, että mummo on kohta tulossa takaisin. Mulla on panoksia. Mulla on yksi tän jälkeen. Me innolla odotan sun paluuta. Et me voi mennä alakertaan. Ja melkein puoliksi olla sillä turvassa. Jos oot hengissä, siellä reagoit tuohon. Noni. Jos et ole enää minulla minkäännäköinen ongelma tässä kohtaa. Tuosta aseesta minä en enää tiedä. Se niin kuin ei tunnu, että on välttämättä kauheita tehoa. Me tarvitsen boltkatterit. Rasti kiitä ei ole vaan näkynyt. Niin me kai vaan mennään sitten noiden kanssa. Tuossa on viimeinen panos. Oliko keittiössä niinku mitään numeroa? Täällä? Ei. No. Otetaan haulikko mukaan ihan varoilta. No niin, menkää kaikki sinne alas. Koska tänne me en oo tullut se kuuttaa toista kertaa. Okei. Okay. Mä varmaan nautin tästä, jos se on hieman lähempänä. Ja mä tykkään siitä, että tää on niinku... Aaaa. Okei. Okay. Jos minun pelottaa, että mä en oo turvassa, tästä pääsee pois. Hyvä tietää. Siinä on se valtava mummo. Me voidaan testata tätä. Ei se katos. Mä en tykkää tästä pelistä. Noni, me tiputin sen. Kuulit sen. Ilmenny. Siis, me on olettanut Granny-pelissä joku tämmönen plotfisti. Oh, herra jestas. Oot se tulossa sieltä. Tiedät, se melkein luuli musiikin perusteella. Joo. Ei ollut kauheasti toivottua reaktiota. No, tällä hetkellä ei voi kauheasti muuta kuin itkeä ja mennä vaan tuonne alakertaan. Okei, sä oot siinä. Okei. Okay. Sä joudut kääntymään ympäri. Kun me enää sä oot sieltä. Käy lähellä, käy lähellä. Noni. Me en tiedä minne mennä, me menen takaisin. Huomenta! Nyt on täynnä 2 tuntia. Siis ei herran jestas. Mie en olettanut, että tää on se, mihin tää tänään menee. Tässä huoneessa pitäisi olla turvallista olla. Tästä ei enää varmaan kauheasti apua. Okei. Okay. Täällä ei... Okei, okay, joo, se mummo hämähäkki onkin paljon pienempi kuin me luulin. Me voi vaan seistä täällä. Joo, me luulin, että se on miun kokone. Me luulin, että se on valtava.
Nähtävästi me on sittenkin ihan suht ok turvassa. Joo, siis me luulin, että se on oikeasti valtava. Hieman paremmalla mielellä nyt on liikkeellä. Okei, siellä se on. Ja nyt mä oon taas turvahuoneessa. Kiva, että se ei pääse tänne. Tuolla kun mä pääsen pois. Mut mitä tästä tapahtuu tästä? Mä en oo varma. Mä en oo varma, haluanko mä tietää tätä suurempaa salaisuutta. Okei, mulla on... Meillä on mestariavain. Mä pääsen pois täältä. Minä olen varma, tuolla saattaa olla yksi haulikompana jäljellä. Nyt minä lähinnä vaan otan mummoa. Joo, siis tää peli on... Siis tää pelin kenttäsuunnittelu on aivan mahtavaa, täytyy myöntää. Mummo, et ymmärräkään kuinka... paljon me on tehnyt asioita tässä pelissä. Me aion poistua täältä. Oletko tulla takaisin alas? Et ehkä. Me ei nyt olla täällä. Me tiedät, että se mummo tulee tässä, mutta se mummo ei ole enää mulle ongelma. Mä tykkään tästä mummo-musiikista paljon enemmän, täytyy myöntää. Mä tykkään tästä kaverista. Sä oot niin kuin niin paljon turvallisempi ja parempaa seuraa. Siis mä olisin ehkä muuten tutkinut tuo suuremman mysteeri, mutta mä en tiedä, missä se ruosteinen avain on, niin siellä ei ole mitään väliä. Ellei tuosta nyt paljastu jotain, että hahaa. Siellä itse asiassa kuuluu tehdä pari asiaa, että sä voit eteenpäin päästä ja muuta. Kyllä. On suhteellisen turvassa. Mie toivottaa viimeinen kerta, kun mun täytyy ampua sitä mummoa. Se meni oikeesti ulos. Nyt mulla olisi ollut tilaisuus ilmankin tätä asetta. No. Nyt ei kummemmin voi muuta kuin ampua sinua. Hei hei mummo! Oli... Kerrassaan mukava kokemus olla täällä. Me toivon, että me ei enää koskaan tulla näkee toisiamme. Mie tuun luultavasti soittaa 13 eri maan poliisia ja ainakin Suomen armeijan paikalle, mutta me veikkaan, että se ei ole sulle kauhea ongelma. Kiitos. Kiitos, että sain käydä täällä. En enää myy tuota niin gigantin tuotteita. Oon ottanut opikseni. Kiitos. Oli kiva nähdä. Näkyllään. Okei. Jotain mysteeriä jäi selvittämättä, sen mie tiedän. Mut mie veikkaan, että tää on tällä kertaa tässä. Mie veikkaan, että tää on 2 jaksoa. Täällä on varmasti muitakin salaisuuksia, joita mie tuun vielä ensi videossa tutkimaan. Mut en tällä kertaa. Kiitos, että jo katoitte. Mie tarviin hetken aikaa miettiä asioita. Mut hei! Edelleen, jos te tykkäsitte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys ja hauska kommentti ja... Muistakaa tilata, jos et ole vielä tehnyt sitä. Noin puolet teistä ei ole tehnyt sitä. Mut joo, tällä kertaa ei muuta. Kiitos, että katsoitte. Moi moi! Ja siinä, rakkaat katsojat, oli Granny-seikkailu. Me on varma, kun me tekee lisää Granny-videoita. Me luultavasti jossakin kohtaa vielä käytän noita muita karkuun pääsymetodeja. Me nyt ymmärretään pelin paljon paremmin. Mutta me veikkaan, että me tullaan pitää pieni tauko Granny-kauhupelistä ja pelata ensi viikonloppuna jotakin muuta. Itse asiassa me on varma, tuleeko ensi viikonloppuna kauhuperjantaita, koska me on tekemässä muita asioita. Mut joo, Granny on nytten päästy loppuun. Me toivon, että tykkäsitte videosta. Muistin, että tykkäys, ehkä joku hauska kommentti ja tilata mun kanava, jos et ole vielä tehnyt sitä. Me teen näitä kauhuperjantaita mahdollisesti joka perjantai aina kun me kerkee. Tällä kertaa muuta, moi moi!